Tervetuloa tekemään jännitä, hengitä, rentouta harjoitusta. Tämä harjoitus on progressiivinen rentoutusharjoitus, jossa kehon eri osia jännitetään ja rentoutetaan vuorotellen ja edetään kehon osasta toiseen. Harjoitus auttaa huomaamaan kehon jännittyneisyyden eri tiloja. Harjoitukseen yhdistyy tietoinen havainnoiva hengitys. Hengitysrytmi saa harjoituksessa olla vapaa. Voit tehdä tämän harjoituksen istuen tai selinmakuulla. Halutessasi harjoituksen voit tehdä myös seisten. Aloita harjoitus valitsemassasi alkuasennossa ja sulje silmäsi ja tunnustele hetki kehosi asentoa. Mitä huomaat lihasten jännityksen tasossa? Skannaa aistien koko kehosi pituus ja kuinka kehosi tukeutuu tällä hetkellä alustaa vasten. Havainnoi myös hetki hengityksesi rytmiä. Millainen rytmi hengityksessäsi tällä hetkellä on? Vie sitten huomiosi alaraajoihisi. Huomioi oikea jalkasi. Koukista oikea nilkkasi koukkuun ja jännitä etureisi ojentamalla polveasi suoraksi. Pidä jännitys parin hengityksen ajan. Hengitysrytmi saa olla rauhallinen. Huokaise ja päästä sitten jännityksestä irti. Voit antaa alaraajan tukeutua taas alustaa vasten. Kuulostele hetki rentoutumisen vaihetta. Ja toista tämä harjoitus myös vasemmalle jalalle. Koukista nilkka. Jännitä polvi suoraksi. Pidä parin hengityksen ajan. Kuulostele hetki jännitystä. Hengitä ja päästä jännityksestä irti. Jalka saa laskeutua alustaa vasten. Vie huomio seuraavaksi lantiosi alueelle. Ja jännitä pakaralihakset. Kuulostele hetki lihasten jännitystä. Pidä jännitys parin hengityksen ajan. Hengitysrytmi saa olla rauhallinen. Huokaise ja päästä jännityksestä irti. Anna lantion asettua mukavaan asentoon. Kuulostele rentoutumisen vaihetta hetki. Ja toista jännitys uudelleen. Jännitä pakaralihakset. Kuulostele hetki lihasten tuntemuksia. Jännitä. Hengitä. Ja rentouta. Voit päästää jännityksestä irti. Kuulostele hetki rentoutumisen vaihetta. Vie seuraavaksi huomio yläraajoihisi. Vie huomio oikeaan kämmeneen. Purista kämmen nyrkkiin. Ojenna kyynärpää suoraksi. Jännitä. Hengitä. Ja hellitä, voit päästää jännityksestä irti. Kuulostele hetki rentouden tunnetta. Käsi laskeutuu vartalon viereen. Toista sitten harjoitus myös vasemmalle puolelle. Purista vasen kämmen nyrkkiin. Kyynärpää ojentuu. Kuulostele hetki käden jännitystä. Hengitys on vapaa. Jännitä. Hengitä. Ja voit hellittää, rentouta vasen käsi. Käsi laskeutuu vartalon viereen. Kuulostele hetki rentoutta. Vie seuraavaksi huomiosi hartioihisi. Jännitä hartiat korviasi kohti kohottamalla olkapäitä. Pidä jännitys parin hengityksen ajan. Hengitysrytmi on vapaa. Jännitä, hengitä ja hellitä. Huokaise ja päästä jännityksestä irti. Anna hartioiden laskeutua. Kuulostele rentoutumisen tunnetta hetki. Ja toista sitten jännitys vielä uudelleen. Kohota hartiat. Pidä jännitys hetken. Jännitä, hengitä
Ja sopivalla huokasulla hellitä. Voit päästää jännityksestä irti. Hartiat laskeutuu. Kuulostele rentouden tunnetta. Vie seuraavaksi huomiosi kasvoihisi. Ja jännitä kasvojen lihaksia mutristamalla suuta ja kurtistamalla kulmakarvojasi yhteen. Pidä jännitys parin hengityksen ajan. Hengitys on vapaa. Kuulostele, miten kasvojen jännitys vaikuttaa hengitykseesi. Ja huokaise ja päästä jännityksestä irti. Anna kasvojen lihasten rentoutua. Suu voi avautua hieman. Kuulostele rentoutumisen vaihetta hetki. Otsa siliää, posket siliää. Silmäluomet lepäävät lempeästi kiinni. Hengitys virtaa vapaana. Harjoituksen lopuksi viipyle vielä hetki mukavassa asennossa ja havainnoi kehosi tuntemuksia ja hengityksesi rytmiä. Mitä huomaat kehossasi ja hengityksessäsi? Voit tallentaa rentoutumisen tunteen mieleesi ja säilyttää sen. Ja kun haluat päättää harjoituksen, voit avata silmäsi. Venyttele käsiäsi ja jalkojasi. Ja jos olit lepoasennossa, nouse rauhallisella rytmillä ylös, kehoasi venytellen. Voit myös lempeästi käsilläsi taputella kehoasi. Hengitys on vapaa. Loppuvenytyksen ja taputtelun tarkoituksena on kohottaa vireyttäsi harjoituksen jälkeen, jos koet herättelylle tarvetta. Voit vielä huokastaa myös syvään. Harjoitus on päättynyt. Voit lopuksi vielä pohtia, miten harjoitus tänään sinuun vaikutti. Minkälaisia tuntemuksia siitä jäi kehoon ja mieleen. Kiitä myös itseäsi tästä harjoituksesta.